Meidän perhe kokoontuu yhteen 2 kertaa vuodessa. Jouluks keittiö ja kevääks olokkariin, kun kaikissa lajeissa kilpaillaan vuorollaan maailman mestaruudesta. Ja tällä kertaa kyseessä on hiihto. Suomi ei ihan joka lajissa aina maailmanluokassa pärjää, mut jos ei hiihto nyt suju, niin kylä on kumma. Täällä kun on suksittu vuosituhansia ja urheiluhulluksikin on kansaa kehuttu. Kuinka kohattua etelänmaissa voi edes hiihtoa harjoitella? Luistaako se suksi hiekkadyynillä yhtä hyvin kuin hankitunturilla? No ei varmaan ainakaan olisi pidosta pulaa. Pidosta puheen ollen, jos eka laitetaan luistovoidetta, ja sin luistaa niin, että tarvitsee laittaa pitovoidetta, niin eikö se olla taas lähtötilanteessa? Eikö vois olla vaan voitelematta? Kyllä mä en pääsis mihinkään tollaset lankunpätkät tassuissa. Harvapa otus meneekään hangessa paremmin paljainkin tuin kuin koira. Yks koiraa parempi on ilves, ja siitä mulle tulikin mieleeni. Kyllä hokkarit jäällä menee lujempaa kuin sukset hangessa. Lätkässä on sitä vauhtia ja vaaran tuntua. Hiihtoo saattaa kattoo häntä heilue, mut lätkää vahtaa ja karjavat pystyssä. Kaippa tota suksimistakin nyt kattoo, vaikkei sitä ihan ymmärtäiskää. Mutta vaan siihen asti, kun kevään lätkämatsit alkaa.